Hei, ootko ikinä miettinyt, millainen olisi maailma ilman maanmittausinsinööriä? Ai miten niin? Nehän vaan seisoskelee tikku kädessä. Ei kun oikeasti. Kuvittele nyt. Kaikki rakennukset, tiet, kaupungit, siis koko yhteiskunta rakentuu maanmittausinsinöörien tekemän työn pohjalle. No nyt kyllä liioittelet. Eikö sitä varten ole arkkitehdit ja lakimiehet sun muut? Maanmittausinsinöörin työssä yhdistyvät nimenomaan tekniikka, juridiikka ja talous. Ja sitä paitsi maanmittausinsinöörit vastaavat esimerkiksi kaavoituksesta, maanmittauksesta, kiinteistöjen muodostamisesta, välityksestä tai arvioinnista sekä paikkatietojärjestelmien kehittämisestä ja ylläpidosta. Sitten ne vastaa kaupungin ja kunnan maanmittaus- ja kartoitustyöstä, yhdyskuntien maankäytön suunnittelusta ja kaavoittamisesta. Kaikkea sitä mittatikulla saa aikaiseksi. Mittaaminen on kuule vain pieni osa maanmittajan toimenkuvasta. Maanmittausinsinöörin tehtävänä ovat kiinteistöjen muodostamiseen liittyvät tekniset, taloudelliset ja lainopilliset kysymykset. Ai että liikemies, tuomari ja insinööri samassa paketissa. Vaikka häntä ei tuomariksi nimitetäkään, on hänellä täydet tuomarin oikeudet maanmittaustoimituksista päätettäessä. Ihan totta. Ihan totta. Nykyisin kartat tehdään tietokoneella ja suurin osa kartalla esitettävistä asioista tulkitaan ilmakuvista. Työssä analysoidaan ja arvioidaan lentovalokuvia, satelliittikuvia ja muuta mittaustietoa sekä laaditaan matemaattisia laskelmia. Hei, toi hommahan voisi sopia sullekin tosi hyvin. Kuulostaa kieltämättä mielenkiintoiselta, mutta onkohan töitä tarjolla? Vuosi valmistumisesta noin 90% ja 5 vuotta valmistumisesta käytännössä kaikki maanmittausinsinööriksi valmistuneet ovat töissä omalla alallaan. Yhteiskunta ja alan yritykset tarvitsevat mittaus- ja kartoitustekniikkaan ja paikkatietotekniikkaan suuntautuneita asiantuntijoita. Toisaalta valtio, kunnat ja yritykset tarvitsevat myös kiinteistöalan asiantuntijoita, jotka ovat perehtyneet kiinteistötoimituksiin, maankäytön suunnitteluun, kiinteistöarviointiin ja kiinteistöliiketoimintaan. No kyllähän tuo kieltämättä ihan mielenkiintoiselta kuulostaa, mutta minä olen kyllä ajatellut lähteä töihin ulkomaille. Myös kansainväliset työllistymismahdollisuudet ovat hyvä. Suomessakin maanmittausinsinöörin työnantajana, asiakkaana ja yhteistyökumppanina voi olla myös ulkomainen yritys. Miten maanmittausinsinööriksi sitten voi opiskella? Esimerkiksi Rovaniemen ammattikorkeakoulussa voi suorittaa insinöörin ammattikorkeakoulututkinnon maanmittausalalla. Maanmittausala jakaantuu mittaus- ja kartoitustekniikkaan ja kiinteistötalouteen. Vaihtoehtoisten ammattiopintojen harjoittelun, projektien ja opinnäytetyön kautta opiskelijoilla on mahdollisuus suuntautua erilaisiin maanmittausalan asiantuntijatehtäviin. Luokkaympäristön lisäksi muita mahdollisia oppimisympäristöjä ovat muun muassa RAMKin ja maanmittaustekniikan koulutusohjelman laboratoriot, kansalliset ja kansainväliset tutkimus- ja kehittämishankkeet sekä teoria- ja virtuaaliopinnot ja harjoittelu kotimaassa tai ulkomailla. Ai niin, mutta sehän on Rovaniemellä. Rovaniemi on vilkas opiskelijakaupunki. Siellä on monipuoliset harrastus- ja vapaa-ajanviettomahdollisuudet. Tämähän alkaa kuulostaa hyvältä. Mutta miten tiedät niin paljon maanmittauksesta? Koska ajattelin itsekin hakea RAMKia opiskelemaan. Tässä on tuleva maanmittausinsinööri.